pakkaspäivä Limingassa. Täällä on ihan kohtuuttoman kaunista. Upean näköinen maisema ympärillä. Minä tipahin puusta. Tuosta hyvin alhaalta. Haavan oksat katkeilee pakkasessa näköjään aika helposti. Eli ei mennä tuohon puuhun. Tuolla paistaa aurinko. Tuolla ylhäällä. Ja olen muutaman metrin päässä siitä auringosta. Tämän verran ylhäällä. Ja nyt sinne ei pääse. Käsiä paleilee kauheasti. Japanilaisessa estetiikassa on sellainen käsite kuin wabi-sabi, joka tarkoittaa epätäydellisyyttä, keskeeräisyyttä ja jonkinlaista kai rujoutta tai niin kuin lähes tehtyä. Ja tässä kipeydyssä on sellainen jonkinlainen wabi-sabi. Tässä ei niin kuin koskaan pääse sinne mennä yrittää. Mikä ei onnistu. Hyvin puolankalainen meininki. Aurinko on jossain tuolla takana. Ja se näkyisi, jos tästä pääsisi vielä vähän ylöspäin, mutta nyt ei pääse. Ajattelin kiivetä tuollaiseen puuhun. Kiva kuusi. Keskellä täällä velto ja tällainen metsäläntti. Ihan tuossa naapuripuussa oli iso linnunpesä. Limingassa se saattaisi ehkä jopa, en tiedä, voisikohan se olla kotka. Se oli jo hyvin iso pesä. Tai sitten se on joku muu. Mutta iso risukasa siellä oli. Täällä on hyvä. Aurinko on nätisti tuolla horisontissa ja olen ylhäällä puussa. Oikein komeeta. Kivan näköistä talvikiipeilyä. Ja oli hyvä puu kiivetä tämä. Käsiä meinaa palella. Muuten kaikki on aivan erinomaisen hyvin. Se oli hyvä puu. Ai että oli kaunista. Oikein hyvä. Aurinko laskee. Laski. Nyt. Just nyt. Sinne se hävisi. Äsken tuossa puussa se vielä näkyy. Ja nyt enää ei. Olipa kiva.